Lasikatto lompakossa podcastin tavoitteena on voimaannuttaa ja inspiroida naisia tavoittelemaan enemmän. On tärkeää saada inspiroivia ja samaistuttavia esimerkkejä, joten nostamme podcastissa esiin menestyneitä naisia yritysmaailman, sijoittamisen ja kulttuurin saralta. Kuulemme heidän urapoluistaan ja ratkomme heidän kanssaan sitä, miten lasikattoja voisi murtaa. Kuulemme myös asiantuntijoiden vinkkejä siihen, miten nostaa naisten kunnianhimoa ja itsevarmuutta aivan uudelle tasolle. Miksi? No koska Suomi ehdottomasti tarvitsee enemmän vauraita massimuijia. Minä olen Niina Huhtala. Minä olen Johanna Pöysti. Tervetuloa Lasikatto lompakossa podcastiin. Tämä jakso on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Alexandrian kanssa. Jännittikö sua, Niina, aloittaa sijoittaminen? No jännitti. Mä aloitin sijoittamisen ihan pankkineuvojan suosituksesta ja johonkin ihan random rahastoon. Ja täytyy sanoa, että en mä ymmärtänyt sitä koko aiheesta mitään ja pakostakin se hieman jännitti. Toisaalta mä sijoitin silloin niin pieniä summia, että en jaksanut ihan hirveästi aihetta edes opiskella. Ja en mä tainnut perehtyä niihin rahaston kuluihinkaan yhtään. Eli sillä tavalla lähti liikkeelle vähän pienellä valmistautumisella. Mutta vasta asuntosijoittaminen on ollut sitten sellainen sijoitusmuoto, joka tosiaan vei mennessään ja johon mä oon perehtynyt isosti. Ja tuon jälkeen mä oon kyllä paremmin tutustunut myös rahasto- ja osakesijoittamiseenkin ja innostunutkin nuistakin aiheista. No hyvä, että säkin oot siitä innostunut ja eihän se haittaa, että sä oot lähtenyt liikenteelle silleen niin kuin matalalla kynnyksellä. Tärkeintähän on ollut se, että on vaan aloittanut. Mähän on luonteeltani sellainen, että näe juurikaan missään uhkakuvia ja olen välillä vähän ehkä liiankin huoleton. Mulle sijoittamisen aloittaminen, niin asunto- kuin osakesijoittaminenkin on ollut aika helppoa. Mä en ole ollenkaan sellainen murehtija. Mä oon kuitenkin ymmärtänyt tässä vuosien aikana, että näin ei kuitenkaan ole ihan kaikkien kohdalla. No sussa on tuota rohkeutta ja se on tosi mahtava kuulla, että sä et murehdi ja sä uskallat ottaa ensimmäisiä askeleita rohkeasti. Mä kyllä uskon, että tuolla on aika paljon naisia nyt kuuntelemassa, jotka haluaisi aloittaa sijoittamisen, mutta pelko siitä, että mokaa tai ettei tiedä tarpeeksi tai että menettää rahat on liian suuri vielä ja sen takia se aloittaminen jää. Varmasti se, että ei ole tarpeeksi tietoa, on monen kompastuskivi, mutta mä uskon myös, että siellä on myös pikkasen just sitä rohkeuden puutetta, eli tiedetään jo asioista, on jo opiskeltu, mutta se viimeinen tökkäsy sinne sijoittamisen maailmaan, niin se niin kuin tarvittaisiin vielä jostain. Mutta tänään me käydään ammattilaisen kanssa läpi, mitä siitä sijoittamisesta pitää tietää, jotta voi aloittaa, ja mä sanoisin, että tämän jakson jälkeen kenelläkään ei pitäisi jäädä siitä kiinni, ettei tiedä tarpeeksi. Jes, meidän tavoite on, että tämän jakson jälkeen jokaisella olisi ne tarvittavat työkalut ja tarvittava tieto sijoittamisen aloittamiseen. Ja tässä meitä auttaa tänään Alexandrian aluepäällikkö Emma Riihiniemi. Tervetuloa Emma jälleen Lasikatto lompakossa podcastiin. Kiitos kutsusta ja ihana olla täällä taas juttelemassa teidän kanssa. Hei, mahtava saada sut takaisin tänne studioon, Emma. Sun kanssa on ollut ilo keskustella aiemmin esimerkiksi eläkkeeseen valmistautumisesta ja siitä, että miksi naisten tulee sijoittaa. Jos nämä aiheet kiinnostaa, niin kannattaa käydä kuuntelemassa nuo jaksot nyt ennen kuin aloitat tätä jaksoa kuuntelemaan. Mutta tosiaan tänään me pureudutaan tarkemmin siihen, että miten päästä alkuun sijoittamisessa. Mutta jos oot vielä uusi kasvo ja uusi ääni meidän kuuntelijoille, niin kerrotko itsestäsi muutamalla sanalla, jos et ole vielä tosiaan kuulijoille tuttu? Kyllä, eli tosiaan Emma Riihiniemi ja toimin sijoitusten parissa työkseni ja nyt 10 vuotta Alexandrialla toimin siis sijoitusasian tehtävissä ja sen lisäksi on yrittäjä ja perheenäiti. Tervetuloa Emma munkin puolesta taas takaisin studioon. Ihanaa, että oot täällä. Ja tänään hypätään niinku ihan suoraan syvään päätyyn tässä asiassa, eli siitä, että miten sitä sijoittamista oikein pitää tehdä. Tavoitteena meillä on tosiaan tämän jakson jälkeen, niin kukaan ei voi sanoa, että ei tiedä, miten aloittaa. Mitä jokaisen tulee ottaa huomioon ennen kuin aloittaa sijoittamisen? No aivan ensiksi lähtisin liikkeelle siitä, että tunne
niin kuin oma mielenmaisema sijoittamisen suhteen, että sulla pitäisi olla joku, niin kuin ajattelet, että sulla pitää olla joku maali, mitä varten haluat sijoittaa, mikä on se sinun motivaattori. Ja sitten on se tosi tärkeää tuntea oman taloutensa luvut, eli jos on aivan niin kuin hajallaan ja levällään, niin sitten tosi helposti me ajatellaan, että ei mulla ole varaa säästää ja sijoittaa, emme pysty tähän. Eli se oman talouden niin kuin luvut on tosi tärkeää käydä läpi. Mitä sulle tulee, mitä sulle menee, paljonko sieltä olisi niin kuin mahdollisuus irrottaa sijoituksiin. Ja mä oon aika usein kuullut sen, että mitään ei jää, niin kuin mitään ylimääräistä ei jää, että ei ole mitä sijoittaa. Ja tämähän oli sama tarina mulla itsellä ennen kuin mä aloitin sijoittamisen. Eli mä päädyin varallisuusvalmennukseen just sen takia, että kaikki rahat tuli. Tai kaikki rahat meni, mitä tuli. Ja siellä mä sitten tajusin, kun mä rupesin tekemään sitä oman talouden budjettia, että ei hitsi, että kyllähän mä saan sen kaiken rahan tuhlattua, jos mä haluan. Mutta että pienillä muutoksilla, niin kyllä sinne pystyy jättämään myös vähän sitä viivan päälle bufferia, millä sitten lähtee sijoittamaan. Ja itse asiassa alkuun silloin, niin mulla se oli enemmänkin, että lähtee vyöryttämään niitä huonoja velkoja pois sieltä. Ja sitten myös siihen rinnalla aloitin myös kyllä pienesti sijoittamisen, koska mulla oli tärkeää niin kuin päästä siihen hommaan kiinni, vaikka monesti sanotaan, että ensin keskityn maksaa kaikki velat pois, mutta tämäkin on taas tämmöinen, niin kuin sä sanoit, että on hyvä tuntea se oma mielenmaisema, niin tässä mä myös niin kuin tunnistin omassa itsessäni sen, että mulla oli tärkeää päästä siinä sijoittamisessa kanssa heti alkuun, eikä lykätä sitä vaikka 1,5 vuoden päähän, niin toimin sitten fiilispohjalta ja se on ollut ihan hyvä valinta ja velat maksettiin pois ja sitten on lähdetty sijoittamaan. No minkälaisia vinkkejä sä antaisit nyt ihmisille, jotka haluaa nyt paremmin ymmärtää niitä oman talouden lukuja? Miten lähtee liikkeelle siinä ikään kuin budjetoinnissa? Sehän on aika raakaa, vai mitä mieltä Johanna olit? Miltä se sinusta tuntui, kun sinä teit sen niin kuin seurannan? Että esimerkiksi ottaa vaan vaikka kuitit talteen ihan jokaisesta ostoksesta ja sehän on ihan hirveää, kun se kuittipino vaan kasvaa ja kasvaa vaikka kuukauden aikana. Lyhyt aika, mutta siinä voi tapahtua aika paljon. Niin siitä lähteä sitten liikkeelle. Ja toki oman ammatin puolesta puhun ja liputan sitä, että me käydään asiakkaan kanssa läpi tosi niin kuin yksityiskohtaisesti, että mistä lähteä liikkeelle ja putsataan niin sanotusti se pöytä. Eli sijoitusneuvojan kanssa pystyy juttelemaan näistä asioista. Joo, komppaan kyllä, että raadollista hommaa se oli. Verkkopankki auki ja sieltä viimeisen 3 kuukauden menot ainakin niin kuin katsomaan, että mihin sitä rahaa on mennyt, niin löytyy yllättäviä rahareikiä. Niin, sieltä pystyy sitten punakynällä vähän niin kuin yliviivaamaan, että hei, tämmöistä mä en ehkä välttämättä tarvitse, tämänkin rahan olisin voinut käyttää esimerkiksi sijoittamiseen. Eli se tekee se oman talouden seuranta, kun sä käyt sen joka ikisen kuitin tai joka ikisen tapahtuman siellä verkkopankissa läpi, niin se niin kuin ihan eri tavalla näkyväksi sen sun kuluttamisen tyylin. Ja sieltä sitten raasti vaan yliviivaamaan asioita, jotka mahdollisesti ei tuo niin paljon arvoa ja viemään se raha sitten enemmän sinne sijoitusten maailmaan, eikö vaan? Just näin. Ja mä ehkä ajattelen, että tässä kohtaa sijoitusneuvoja voisi olla ihan paikalla, varsinkin jos puuttuu vielä vähän sellainen niin kuin motivaatio siihen sijoittamiseen, koska siinä vaiheessa, jos sulla puuttuu se miksi mä lähtisin sijoittamaan, niin sittenhän sä niin kuin oot vaan sieltä, että no mä laitan rahan näihin. Eli sehän on niin kuin valintojen maailma. Ja kyllähän mä olisin voinut jatkaa elämistä samalla tavalla ja todeta, että jos mulla ei olisi ollut tarpeeksi sisäistä motivaatio aloittaa se sijoittaminen, niin nähdä sitä hyötyä siitä sijoittamisesta, koska eihän se sijoittaminen tällä hetkellä lämmitä mua erityisen paljon, vaan se on vaan menoerä mun niin kuin kuukausittaisissa tuloissa, niin sillä menee osa sijoittamiseen ja pitää niin kuin osaa nähdä se pitkällä tähtäimellä. Kyllä, ja se on just se avainasia, että se raha, jos ajatellaan, on se summa mikä hyvänsä, niin se on poissa siitä sinun arjesta just nyt. Niin me helposti keksitään syitä, miksi en laita tätä, kun tarvii tätä rahaa johonkin muuhun. Eli kun se ei nimenomaan lämmitä tässä hetkessä, vaan se pitää ajatella siellä eessäpäin olevana. No hei, tarvitseeko olla hirveä määrä pätäkkää ennen kuin aloittaa? No ei tarvi. Me sanon, että kuule meillä voidaan ihan nollasta lähteä liikkeelle. Ja tämä on semmoinen asia, mikä tulee asiakkaiden, niin kun kanssa jutellaan, niin se yllättää. Koska ihmiset ajattelee, että mulla ei ole varaa säästää ja mulla ei ole tarpeeksi, mulla ei ole riittävästi. Ja en kehtaa mennä sijoitusneuvojan vaikka juttusille, kun mulla ei ole tarpeeksi. Ja se on ihan, niin kuin voin sanoa naiset, se on ihan väärä ajatusmaailma. Eli sulla ei tarvitse olla, koska me tehdään se. Joo, ja se kuukausittaisen summankaan ei tarvitse olla suuri, että vaikka lähtee nollasta ja voi sijoittaa kuukausittain vaikka 50 kuukaudessa. Kyllä, se voi olla muutamia kymppejä ja siksi me käydään myös se keskustelu läpi, että mikä on just sulle se oikea summa lähteä liikkeelle.
Joo, mäkin olen aloittanut tosi pienestä itse silloin, että muutamia kymppejä, olisiko 50 silloin aloitin sijoittamaan samaan aikaan, kun lyhensin sitten niitä huonoja velkoja ja sitten se summa on kuukausittain vaihdellut siitä ja varmaan 600 euron välillä. Sen mukaan välillä mä oon opiskellut, silloin sijoittanut vähemmän. Nyt tällä hetkellä asunnot nappaa aika paljon mun niin kuin sijoituksista. Sijoittamistahan sekin on, mutta nyt ei ole varaa laittaa niin paljon sit taas rahastoja niin kuin osakemarkkinoille, mitä taas oli jossain vaiheessa. Sehän elää vähän siinä oman elämän mukana. Kyllä, ja semmoinen sen sijoitussuunnitelman pitää ollakin, eli sitä voi muuttaa. Sulla on sijoitusstrategia, eli se ajatus, että kuinka pitkään säästät tai sijoitat ja minkälaista summaa, mutta se muuttuu matkan varrella. Mutta ehkä tärkein pointti siinä on, Johanna, mitä itsekin teet, että se elämäntilanne muuttuu, mutta sitten kuitenkin säästät ja sijoitat joka kuukausi. Sä teet sitä anyway. Kyllä, joo, se sijoittamisen muoto on vaan muuttunut, että korot kun lähti nousuun, niin sitten meneekin suurempi osa sinne asuntosijoituspuolelle ja sitten vähemmän sinne rahasto ja osake, mutta ehdottomasti, että se on niin kuin, osa jokaista mun kuukautta, että se ei niin kuin poistu enää sieltä kyllä mitenkään. Kyllä, ja ajatteletko sanoa, että se on yksi pakollinen meno, se on tärkein meno, mikä sulla menee kuukausittain, niin sillä mentaliteetillä niin siitä tulee semmoinen aika helppo tapa. Niin, semmoinen ajatusmaailma, että maksa itsellesi ensin. Just näin. No yksi isoimmista huolenaiheista on se, että ei ymmärrä tarpeeksi sijoittamisen maailmaa ja termejä. Puhutaan paljon rahastoista ja osakkeista ja ETFistä ja koroista ja kaiken maailman termejä tähän niin kuin maailmaan liittyy, mitkä ei välttämättä ole kaikille ihan tuttuja. Joten mitä perusteita tai asioita ainakin kannattaa opiskella näin alkuun ja ottaa haltuun? Kun me puhutaan sijoittamisesta, niin käytän sanaa viidakko. Vaihtoehtoja on tosi paljon ja sitten ihmisillä, jos sijoittaminen ei ole tuttua, niin se saattaa jännittää tosi paljon ja sitten jää tekemättä kokonaan, kun ei ymmärrä vaikka sitä sanastoa. Ja itse ainakin omassa työssäni me pyrin siihen, että me puhun tosi selkokielellä asiakkaiden kanssa, että me ymmärretään toinen toisiamme ja ei ole mitään hyötyä ja järkeä prassailla sillä sanastolla, koska mitä se hyödyttää, ketä se niinku hyödyttää siinä. Ja sitten jos haluaa oppia sijoittamisesta, niin minä sanoisin, että lue muutama kirja, kuuntele ihania podcasteja tai äänikirjoja ja sitten somessahan on tosi paljon erilaisia sivustoja sijoittamiseen liittyen, johon voi liittyä ja siellä saa semmoista vertaistukea sitten sijoittamiseen liittyen. Joo, kyllä mäkin sanoisin, että aikaisemmin puhuttuinkin jo tässä jaksoissa sun kanssa, että liikaa ei kannata sitten kuitenkaan niin kuin uppoutua sinne tietoon sillä tavalla, että ennen kuin tiedän kaiken, niin voin vasta aloittaa, vaan vähän silleen niin kuin, sukella vähän sinne maailmaan, saat ehkä vähän kiinni ajatuksista ja sitten alat toimimaan ja sitten syvennä sitä niin kuin, osaamista, mikäli se tuntuu siltä. Kyllähän joku voi myös tyytyä ihan vaan siihen, että ymmärrän mikä on rahasto ja sijoitan sinne kuukausittain ja sen jälkeen en niin kuin mieti tätä aihetta yhtään enempää, että eihän sen sijoittamisen tarvitse olla niin kuin jotenkin tosi iso osa elämää ja semmoinen syväluotaava osa-alue, niin kuin mistä tietää hirveästi. Se on just näin. Eli sinun ei tarvitse olla sijoitusalan ammattilainen, että päätät alkaa sijoittaa. Että sen matkan varrella kyllä opit siinä. Ja sitten kuka haluaa, jos ajatellaan ihan, koska tämäkin on yksi ammatti, mitä minä teen muiden niin kuin joukossa, niin se, että se vaatii paljon tietotaitoa, aikaa, niin kellä semmoisena on sitten oman työnsä lisäksi vaikka mahdollisuus, niin sinun ei tarvi. Mä sanon tässä kohtaa yhden lukusuosituksen, niin Merja Mähkän rahastokirja on esimerkiksi tosi semmoinen simppeli, selkeälukuinen kirja nimenomaan rahastosijoittamisesta ja siellä tulee hyvin niitä termejä. Merja kirjoittaa hyvin ja Merjalla on myös kirja sijoittajaksi 7 päivässä. Siellä sitten käydään myös vähän osakesijoittamista, mutta tämmöiset lukusuositukset tähän väliin. Rikasta elämää on Aleksandrian tuottama podcast niille, joita kiinnostaa muukin kuin sijoittaminen. Podcastissa uppoudutaan ajankohtaisiin ilmiöihin ja vieraiden kiehtoviin tarinoihin, unohtamatta suoraa puhetta rahasta. Saat podista vinkkejä, oivalluksia ja inspiraatiota, jotka rikastavat elämääsi. Löydät Rikasta elämää podcastin Spotifysta ja YouTubesta. No, tähän sijoittamisen maailmaan liittyy paljon korkoa korolle -ilmiö. Ja joskus sitä on ihmisten vaikea hahmottaa, että mitä se tarkoittaa ja mikä sen merkitys on, koska mehän ei nähdä tulevaisuuteen, meillä ei ole kristallipalloa kuitenkaan. Ja tosiaan siinä saattaa olla, että ihmisillä on tyypillistä yliarvioida tuotot lyhyellä aikavälillä ja sitten aliarvioida se tuotto pitkällä
välillä. Niin miten sä niin kun saat ihmiset ensinnäkin ymmärtämään tämän korkoa korolle ilmiön ja saat ihmiset sitoutumaan ja ymmärtämään sijoittamisen sen pitkäjänteisyyden? No nimenomaan sekö me tehdään siitä asiasta henkilökohtaista, koska tämä aihe koskettaa just sinua tai sinua, kelle me aletaan tätä sijoitusta tekemään. Ja se, että me käyn sen niin kuin tosi rehellisesti läpi, että jos ajatellaan, että niin kuin puhuttiin alussa, että sijoittamisen alkuun, kun lähdet, niin sulla ei tarvitse olla isoa varallisuutta. Voit lähteä kuukausittain. No otetaan esimerkkinä, että laitat vaikka 100 euroa kuukaudessa. Niin vuoden päästä sulla on 1200 euroa siellä säästettynä ja sijoitettuna rahaa, eikö niin? Ja sitten jos ajatellaan, että mikä onkaan se kohde, mikä tuottaa, jos ajatellaan, että se tuottaa vaikka 5%, niin paljonko se 5% on tehnyt sille 100 eurolle kuukaudessa, niin ne on vielä niin pieniä. Eli se vaatii aikaa. Korkoa korolle ilmiö on aivan mahtava, mutta se ei tapahdu hetkessä. Eli se tarvii aikaa, että ne kertyneet tuotot alkaa sulle myös tekemään sitten uutta tuottoa. Siihen se perustuu. Mun mielestä Varapuun koulutuksessa Sjögrenin Mikko sanoi hyvin, että ensimmäiset 5 vuotta, niin tavallaan se potti kertyy vaan siitä, mitä sä oikeastaan laitat sinne rahaa itse. Ja vasta sen jälkeen niin sit alkaa se, niinku, se korkokin, mitä sinne on tullut, niin sekin tekemään sitä rahaa. Eli tavallaan sit alkaa näkyä vasta se niinku ekstra, mitä sinne tulee. Et 5 vuotta, niin se on aika lailla vaan sitä, että tasan tarkkaan kuinka paljon itse raskit laittaa sivuun, niin sen verta siellä niinku on. Kyllä, eli aina sitä painotan, että vaikka olisit kuinka malttamaton, niin sijoitusten suhteen täällä ei ole pikavoittoja. Sitten jos olet pikavoittoja, niin käy R:llä, että sijoittamisessa niitä ei ole. Tai et ajattele, että tätä tehdään pikavoittojen niin kuin ajatusmaailmalla. Eli voisi puhua siitä, että sijoittaminen on tosiaan pitkäjänteistä puuhaa. Mä oon ainakin itse ajatellut ihmiset, jos on paljon vaikka massimmat Facebook-ryhmissäkin kysellyt, että mihin kannattaa rahaa laittaa näin, niin kyllä mä oon niin itse semmoista ajatusta ajatellut, että alle 7 vuotta niin ei kannata ajatella niin kuin menevänsä osakemarkkinoille, että se on niin lyhyt aika. Eli siinä nimenomaan ajassa, niin sinne on ehkä kertonut just se, mitä sä oot itse säästänyt. Tai sitten jos sä asut vielä huonoon kohtaan, että siinä olisi tullut korona, niin se voi ollakin vähemmän se arvo. Eli sä et pääse vielä niihin tuottoihin oikeasti kunnolla käsiksi, ellei sitten käy myös joku tosi hyvä tuuri siinä. Mutta sitten se on nimenomaan tuurista kiinni, eikä siitä, että miten ne osakemarkkinat toimii. Eli ootko sitä mieltä, että 7 vuotta vai mikä sun mielestä on sellainen raja, mikä pitäisi niinku vähintään ajatella olevansa siellä, niin kuin kannattaa lähteä sijoittamaan osakkeisiin tai rahastoihin? No mahdollisimman pitkään. Mä tiedän, että tämä kuulostaa tylsältä, kun mä sanon, että pitkäjänteistä sijoittamista, mutta niin se vaan on, koska se pitkä aika tekee sulle levolliset yöunet siihen. Ja kyllä se ihan vähintään on se 5 vuotta, minkä mainittit tuossa, että jos aikaisemmin, niin pietä vaikka pankkitilillä, mutta että ei kannata lähteä sijoitusten pariin niin kuin ihan lyhkäisellä ajalla. Joo. No mitä siis haittaa siitä olisi, että mä nyt ajattelen, että laittaisin nyt sitten osakkeisiin potin rahaa ja sitten panikoin, kun osakekurssit lähteekin laskuun ja sitten haluan äkkiä rahat pois, ettei tule enempää tappiota. Niin, mikä siinä on haittapuolena, että ei vaan niin kuin pidä niitä rahoja siellä ja ikään kuin matkusta niiden vaikeiden aikojen yli? No se ajatus nimenomaan on siinä, että kun se markkina heiluu, se nousee ja laskee. Ja sitten varsinkin, jos menisit vaikka osakepainoiseen ratkaisuun ja sitten sanon aina asiakkaillekin sitä, että ajattelet, että nämä rahat ei ole tässä hetkessä, että ne ei saa olla niin kuin tarpeellisia just nyt, koska se markkina heiluu. Otetaan esimerkkinä, että oot sijoittanut niitä rahoja ja sitten tuleekin joku tosi tärkeä tarve niille ja se markkina onkin laskenut. Siellähän on vähemmän, mitä oot sinne laittanut. Ja jos siinä vaiheessa nostat, niin tappioksi meni. Ja tästä sitten saa niitä negatiivisia kokemuksia ja sitten se sijoittaminen onkin ihan mälsää. Kun pitäisi nähdä sen yli, sen laskun yli. Korona on tosi hyvä esimerkki siitä, että ei tarvitse kuin ihan hetki olla ja yhtäkkiä ne ponkaskin ihan niin kuin all time high lukemiin. Niin ja tuossa ehkä tulee se, että sitä jälkikäteen on helppo katsoa, että tämänhän olisi ihan voinut ennakoida tai näin poispäin, mutta kyllä se ajoittaminen, niiden sijoitusten myyminen ja just milloin kuuluu ostaa, ammattilaistenkin on vaikea tehdä sitä hommaa ja mulla tulee just tämä korona-aika mieleen, kun mä olin ihan myyn näppäimellä siellä, että no nyt mä olisin nollissa, että mä en ole vielä mennyt miinuksen puolelle, että myynkö. Ja sitten mä olin vaan, että ei, palaan sijoitusstrategiani pariin, että ei, olin sitoutunut tähän pitkäjänteisesti, laskut ja nousut ja jätin ne. Ja onneksi jätin, koska tosiaan nehän lähti siitä
todella nopeasti ja todella kovaan nousuun, niin mä olisin missannut sen nousun taas. Eli mä en olisi ollut siellä mukana, vaan mä olisin taas ollut sit todennäköisesti, mä olisin myynyt siinä ja sit mä olisin jäänyt oottelemaan sitä, että no milloinkohan on se pohja ja sitten mä olisin taas myöhästynyt siitä noususta. Eli just se, että pitäisi vaan pitkäjänteisesti pysyä siellä mukana ja ostella tasaisesti siellä matkan varrella. Kyllä. Joo, ja sama pätee asuntosijoittamiseen, eli varsinkin jos on tällaisessa osta ja pidä strategiassa, eli sä oot hankkinut sijoitusasunnon ja sä pidät sitä vuokralla, niin ei sun kannata lähteä sitä asuntoa myymään silloin, kun markkinat on laskussa. Esimerkiksi tällä hetkellä, kun me nauhoitetaan, niin asuntomarkkinat on ollut laskusuhtanteessa, niin ei kannata lähteä tällaisena hetkenä myymään, vaan mieluummin yrität pitää sen asunnon siellä sun salkussa, ratsasta tämän ajan yli, kyllä paremmat ajat koittaa. Ja niin kauan kuin sulla on se pitkäjänteinen strategia, niin et sä ole mitään menettänyt. Eli kunhan et myy huonossa markkinassa. Kyllä, ja niitä lukujahan, jos seuraa vaikka omaa sijoitussalkkua ja sitten kun se lähtee laskuun, niin se on ihan normaalia, että sulla saattaa alkaa ahistaa, että ei hittolainen, että ne vaan laskee, että nyt myyn, etten ainakaan enempää menetä. Mutta sitten se ajatusmaailma ajattelet silleen, että ne on vaan lukuja. Ne on tappioita siellä ja ne ei ole niin kuin realistisia, jos et siihen niihin koske. Joo, niin on numeroita vaan näytöllä. Just näin. Mutta musta tuntuu, että sellainen retoriikka, mitä viljellään, niin tekee vähän tätä pelkoa. Eli sijoita vaan, mitä oot valmis menettämään. Ja musta se on tosi, niin kuin, olisikohan Jasmin Hamid ekan kerran sanonut, jos mä nyt muistan oikein, että hän sitä sanoi, että hänen mielestä se on niin kuin tosi hölmö sanonta, koska niin kuin, ei hänkään ole sijoittamassa sen takia, että hän on valmis menettämään nämä rahat, vaan niin kuin, että hän haluaa tehdä tuottoa. Eli sitten ihmisille ehkä jää just semmoinen fiilis sijoittamisesta. Se on niin kuin tosi uhkapeliä ja riskiä silleen, että you win some, you lose some. Niin kuin, että katsotaan miten käy, mutta eihän se ole niin kuin se todellisuus, jos sä oot pitkäjänteisesti mukana fiksulla, hajautetulla niin kuin rahastosalkulla esimerkiksi. Just näin. Ja ehkä sitten tuolla ajattelumallilla, että laitat sen verran, mitä olet valmis menettämään, niin ehkä ne summat silloin pysyy myös tosi pienenä, koska ajatellaan näin, että ei ole valmis. En halua, että ne rahat menee, koska kyllähän jos me puhutaan vuosikymmenien sijoitussalkuista, niin nehän kasvaa ihan törkeän isoksi. Niin tuo ajattelumalli, että joo, sinne voi kaikki mennä, niin en allekirjoita sitä. No mutta hyvä, toi oli hyvä pointti, että se on myös vähän kasvun este sit siinä, jos toi on niinku ajatusmalli. Et ehkä enemmän just tässä ajatella toi, mitä säkin sanoit aikaisemmin, että ne on semmoisia rahoja, mitä sä et saa niinku tarvita käyttöön siinä hetkessä. Tokihan saattaa tulla jotain elämään mullistavaa, oikeasti isompaa sairastumista tai jotain muuta, minkä takia, mutta ne ei ole semmoisia, että halutaankin perheen kanssa lähteä ne ei ole se reissulle. Niin, matkaraha. Just näin, että ne ei ole semmoinen niinku humputteluraha, mitä käytetään, vaan ne pitää olla oikeasti semmoisia rahoja, mitkä ei ole niinku käyttötarkoitukseen, tuommoiseen ylimääräiseen. No mut hei, muutama sananen tulikin tuossa mainittua jo hajauttaminen, niin puhutaanpa siitä. Jopa 90% suomalaisten piensijoittajien suorista osakesijoituksista on tutuissa kotimaisissa yhtiöissä, joiden osakkeilla käydään kauppaa Helsingin pörssissä. Ja vaikka monet sijoittajat uskovat hallitsevansa hajauttamisen kohtuullisen hyvin, niin saattaa sijoitussalkun tarkempi tarkastelu kertoa toista tarinaa. Minkälaista hajautusta sulla, Niina, löytyy ylipäätänsä sun salkusta? No tähän mä voisin vastata, että ouch. Et nyt osuu kyllä sitten niin kuin ehkä heikkoon kohtaan. Kyllä se näin on, että mun salkku on hyvin, hyvin asuntopainotteinen. Sanoisin, että 90% mun sijoitusvarallisuudesta on asunnoissa ja vain 10% suurin piirtein on muissa omaisuuslajeissa. Että se on ehdottomasti mulle sellainen akilleen kantapää, mihin pitäisi nyt sitten pureutua ja paneutua jatkossa enemmän, koska onhan se fakta, että asunnot on tosi huonosti likvidoitavissa, varsinkin jos on kiire. Ei sinänsä, että ikinä pelaisin sillä tavalla, että haluaisin myydä asuntoja, varsinkaan kun markkina on matalalla, mutta anyway, onhan se kuitenkin tuo sitä semmoista turvallisuuden tunnetta, jos sitä hajautusta olisi enemmän. Mites sulla, Johanna? No mulla on aika samat luvut, niin jos katsoo nettovarallisuutta, että seinät versus sitten toi pörssi, niin kyllä varmaan aika lailla menee johonkin 90-10 lukuihin kanssa, mutta sitten jos katsoo puolestaan niin sitä rahasto- ja osakesalkkua, niin kyllä siellä on sitten niin hajautusta kyllä tarpeeksi. Voi ehkä ajatella, että liikaakin, mutta se on myös menty vähän semmoisella fiilispohjalla. Mä sijoitan itse tällä hetkellä tosi niin kuin
pitkälti vaan rahastoihin. Kokeilin vähän suoria osakesijoituksia, mutta kyllä mä sanon, että tässä vähän tämmöisiä ruuhkavuosia elävänä, niin ei mulla riitä niin kuin aika ja kiinnostus sinne osakemarkkinoille. Ja siellä se tarvittavan hajautuksen saaminen kestää taas paljon pidempään, että saa tarpeeksi monta niin kuin eri yritystä sinne eri toimialoilta. Ja sitten ne helposti, kun tuntee ne suomalaiset yritykset, mitkä on tässä lähellä, niin sitten ja osakesäästötilille, kun on kannattavaa niitä suomalaisia ostaa, niin siinä ei tule taas sitä hajautusta niin kuin maantieteellisesti, että kyllähän nyt Helsingin pörssi otti vaikka vähän enemmän osumaa tästä meidän maantieteellisestä sijainnista niin kuin johtuen. Mutta rahastojen kautta sitten on saanut hyvää hajautusta ja sitten sitä kautta tulee vähän niin kuin sijoitettua sinne ulkomaille, koska kyllähän ne seinät on, mulla ne on täällä Suomessa, sulla sentään vähän eri maissakin on ne sun no sentään. Sulle ei ole kaikki täällä. Mitäs Emma, mitäs ajatuksia sulla hajautukseen liittyy? Osaako suomalaiset sijoittajat hajauttaa tarpeeksi vai hajattaako ne jopa liikaa vai miten tämä näyttäytyy sun työssä? No jos lähtee liikkeelle siitä, että miksi hajauttaa kannattaa ylipäätään, niin mä kokisin, että se tuo sulle ne levolliset yöunet, koska jos sulla on liian vähän hajautusta siellä salkussa, niin se riski kasvaa. Mutta sitten se kolikon kääntöpuoli saattaa olla myös se, että sitten kun innostuu sijoittamisesta, niin hajauttaa sitä sitten ihan liikaa, jolloin se tuo salkkuun esimerkiksi, jos miettii kustannuskysymyksiä, niin onko se sitten järkevää. Hyvä esimerkki hajautuksesta on, että no ei tarvitse mennäkö hetken aikaa taaksepäin. Suomessakin oli saatavilla meillä paljon tällaista kuin Venäjä-rahastoa. No kaikki tietää, miten tapahtui joku aika sitten ja mitä tapahtui Venäjä-rahastolle, niin sinne meni. Eli jos se maantieteellinen hajautus on vaan niin kuin yhdessä paikkaa, niin se riski vaan kasvaa. Eli silloin pitää olla oikein hyvin kartalla siitä, mitä on tekemässä. No just näin. Ja siltikin voi olla, että ei onnistu. Kyllä. Mä luin kyllä hyvin onnistuneesta tarinasta. Tämä ei ole sijoitusvinkki kellekään, mutta en muista tämän herran nimeä, mutta oli Kauppalehdessä just tällä viikolla, että hän on niin kuin Allin Nordeassa. Eli hän on niin kuin tutkinut sitä, niin kun, siis todellakin sitten tässä kun sanotaan tutkinut, niin hän ei tee muuta työtä ylipäätänsä, hän toimii sijoittajana. Hän oli laittanut kaikki Nordeaan ja hän oli saanut 200 000 osingot pelkästään sieltä. Niin kyllä joillain riittää taitoa sitten tämän suhteen, mutta tälleen tavistallaajina, niin kyllä se hajauttaminen kannattaa. No minkälaista hajautusta on olemassa? Kerro vähän erilaisista tavoista hajauttaa sitä omaa sijoitussalkkua. Joo, eli jos ajatellaan hajautusta, että millä tavalla sitä voi tehdä, niin mainittiin rahastot, niin se on minun ihan lempi sijoitusaihe, koska rahastojen kautta pystyy hajauttamaan maantieteellisesti ja sitten otetaan tämä toimialahajautus mukaan. Eli jos me ollaan vaikka pelkästään Suomen pörssissä, niin on se aika kapea sektori, että mitä toimialoja siellä on. Ja maailmalla on tosi paljon semmoista trendikästä, mitä ei Suomen pörssissä esimerkiksi ole kokonaan. Ja sitten ajallinen hajautus. Eli se tarkoittaa sitä, että jos vaikka kuukausittain alat sijoittaa, on se sitten ostat osakkeita tai rahastoja, indeksejä, mitä vaan, niin teet sitä ajallisesti, koska se on myös aina semmoinen ikuisuuskysymys, että onko nyt oikea aika tehdä sitä vai pitäisikö vielä katsella. Niin se, että kun tekee ajallisesti sitä, niin se myös pienentää sitä riskiä. No kerro vielä, että mitä se tarkoittaa ajallinen hajautus? Tarkoittaako se, että mä laitan kuukausittain rahaa vai millä tavalla voi ajallisesti hajauttaa? No just näin. Eli se on niin yksinkertaista, että laittaa menemään vaikka omalta arvo-osuustililtä joka kuukausi sen tietyn summan ja se menee sieltä automaattisesti. Niin, ja vaikka nimenomaan kerran kuukaudessa, niin se on sitä ajallista hajautusta. Mä veikkaan, että ne negatiiviset niin kun puheet sijoittamiseenkin liittyy ehkä kahteen niin kuin nimenomaan hajautuksen puutteeseen. Eli ei ole hajautettu toimiala niin kuin kohtaisesti, että esimerkiksi case Nokia voi olla semmoinen, että suomalaiset on paljon halunnut, niin kuin se on semmoinen sydämen asia, niin sijoittaa sitten sinne ja tiedetään, mitä Nokialle on käynyt vuosien saatossa ylipäätänsä ehkä semmoinen teknologiapuumi silloin 2000-luvun alussa, eli se, että ei ole sitä toimialahajautusta. Siellä olisi ollut muitakin yrityksiä kuin Nokia, mutta jos ne on kaikki vaikka sen teknologiapainotteisesti. Ja toinen se, että ei just tehdä sitä ajallista hajauttamista, eli on silleen, että mulla on kertynyt säästöä 20 000 ja innostuu sijoittamisesta ja sitten lykkää ne 20 tonnia sinne kerralla silleen, että nyt mä lähden mukaan tonne. Sitten tulisikin just joku korona, sota, jotain muuta, niin kyllähän siinä tulee niin radikaali lasku ja sitten se laskun kiriminen kiinni, jos ei sun olekaan enää sijoittaa 20 tonnia seuraavassa kuussa ja seuraavassa, vaan sitten sä sijoitat sinne vaikka 100 kuussa, niin se kestää kuroa niin kauan kiinni. Niin näistä varmaan tulee vähän semmoisia negatiivisia sijoituskertomuksia, vai ootko kohdannut sun työssä?
No joo, ja nimenomaan se, että kun pitäisi malttaa, niitä huonoja negatiivisia kokemuksia saa helposti siitä, että me ollaan aina liian myöhässä. Me niin kuin myydään liian niin kuin myöhäisessä vaiheessa ja ostetaan sitten, kun se on jo tosi korkealla. Jos mietitään vaikka osakemarkkinaa, niin se on semmoinen suomalaisten murheenkryyni sijoittajien parissa, että me ollaan aina myöhässä. Johtuuko se siitä, että me aina pohditaan ja harkitaan ja ollaan niin varovaisia? Se voi olla sitä, tai sitten me ollaan liian impulsiivisia. Ja minä aina sanon sitäkin, että älä rakastu siihen sinun sijoituskohteeseen, vaan laitat ihan kylmästi sinne jonkun tietyn rajan. Jos sulla on tarkoitus vaikka myydä sitä tietyllä niin kuin hinnalla, niin sitten vaan kylmästi se niin kuin lihoiksi. No mutta hei, voiko hajauttaa sit liikaa? Meillä oli puhetta tässä ennen kuin ruvettiinkaan nauhoittamaan jaksoa, että esimerkiksi tuolla just Massimujat ryhmässä niin on ollut usein keskustelua siitäkin, että pitäisikö tämä 100 € nyt jakaa tosi moneenkin rahastoon tai miten moneen mä laitan ja onko nyt 2 vai 4, niin voiko joku sitten jo hajauttaa liikaakin? Onko siinä enää niin kuin järkeä? Niin, vaikka me puhutaan siitä hajauttamisesta, että se on hyvä juttu, mutta siellä on myös se, että sitten jos sitä tehdään niin kuin liian innokkaasti ja sitten jyvitetään se raha liian monelle, niin ehkä se, että ensinnäkin ne kulut, koska kaikilla sijoituksilla on oma kulurakenteensa, niin kulut syö sitä ja sitten se pääoma, eli se raha, mitä laitat sinne, niin se niin pikkuhiljaa sinne kasvaa, että se ei välttämättä näy niin nopeasti sitten, mitä on ajatellut. Joo, ja kun yhdessä rahastossa kuitenkin saa jo hyvin hajautusta, että jos nyt sijoittaa vaikka johonkin, ei ole sijoitussuosituksia, mutta sijoittaa vaikka johonkin tämmöiseen USA-indeksiin, mikä sijoittaa niin kuin Jenkkien 500 suurimpaan yritykseen, niin kyllähän siellä aika hyvää hajautusta on jo niin kuin toimialakohtaisesti ja kyllä, ja sitten rahastoja on paljon oman riskiprofiilin mukaan, että on varovaista ja tuottohakusta, niin se on yleensä niin kuin globaali rahasto jo, jolloin se hajautus niin kuin hoituu sen yhden. Kunhan sulla on yksi hyvä rahasto, niin se saattaa niin kuin taklata tosi monta, että siinä ei tarvitse olla niin montaa rahastoa sitten rinnalla. Ja toi on hyvä, että ei saa rakastua niihin niin kuin kohteisiin ja ehkä se, että ei ole, niin kuin mäkin olen monesti sanonut, että ei ole yhtä täydellistä rahastoa, että ehkä siinäkin tulee taas se niin sellainen halu siihen täydellisyyteen, että löytää just se, että tämä on vaan se, mikä tuottaa. Niitä on monia hyviä. Kyllä. No miten sijoitusneuvoja auttaa tässä hajauttamisessa? No me käydään se keskustelu ja sitten siellä on tosi monta, niin kuin, mitkä siihen liittyy, siihen niin kuin hajauttamiseen ylipäätään. Kuinka pitkään haluat sitä tehdä ja tarviiko sitä rahaa käyttöön. Ja sitten se on myös arvokeskustelua, mitkä sulla itsellä kiinnostaa. Ja mä aina sanon myös sitä, että sijoita semmoisen, mikä sulla itsellä kiinnostaa. No tästä tullaan hyvin tähän vastuullisuusteemaan, eli että tutkimusten mukaan naisia kiinnostaa usein vastuullisuus. Ja miten arvioidaan sitten sijoitustuotteiden vastuullisuutta, eli onko sun helppo jeesiä tässä, jos joku tulee asiakkaaksi sulle ja sanoo, että mä haluan sijoittaa vastuullisesti? Kyllä, ja sitä tuon koko ajan enemmän ja enemmän esille, joka on tosi hyvä juttu, koska tilastollisesti jos katsoo, niin vastuulliset yhtiöt ja niihin sijoitetut vaikka rahastot, niin ne tuottaa aika hyvin versus markkinassa. Eli ehkä se, että riippuen sijoituskohteen luonteesta ja omista arvoista. Me puhutaan sellaisesta asiasta kuin ESG. Siellä on hallinnollista tapaa ja ympäristöä ja sosiaalista. Ja sitten esimerkiksi tietyt rahastot, niin ne on niin kuin merkattu tällä, että kuinka vihreitä ne on niin sanotusti. Niin siihen löytyy vaihtoehtoja nykyään tosi paljon. No kuinka paljon tämä vastuullisuuden vaatimus näkyy ylipäätänsä asiakkaiden toiveissa? Se riippuu aivan asiakkaasta. Jollekin se on ihan sydämen asia ja joku ei ole kuullutkaan siitä, että se niin kuin, toki me käydään aina sijoitusneuvonnassakin. Tämä on yksi aihe, joka siellä on ja keskustellaan vastuullisesta sijoittamisesta. Ja se voi olla myös sitä, että se on tärkeä aihe, mutta ei just tätä sijoitusratkaisua tehdessä. Että se on siellä taustalla sitten. Mikä motivoi sinua sijoittamaan? Haluatko varautua eläkepäiviin tai toteuttaa jonkin sinulle tärkeän unelman? Vai haaveiletko varallisuutesi kasvattamisesta ja vapaammasta arjesta? Olipa tavoitteesi mikä tahansa, Alexandrian asiantuntijat auttavat sinua löytämään juuri sinulle sopivat ratkaisut. Kokeneet sijoitusneuvojat huomioivat yksilölliset tarpeesi ja tekevät sinulle sopivan sijoitussuunnitelman. Näin sinun ei tarvitse käyttää aikaa ja energiaa sijoitusvaihtoehtojen seulomiseen. Jos haluat sijoittaa tai kasvattaa omaa varallisuuttasi fiksusti, käy juttelemassa Alexandrian sijoitusneuvojan kanssa.
Varaa aika ensitapaamiseen osoitteessa alexandria.fi. No, sä oot, Emma, tavannut sun uralla lukuisia sijoittajia. Mitkä sun mielestä on menestyvän sijoittajan piirteitä? Kyllä minä sanoisin, että mikä heitä yhdistää, niin he on pitkäjänteisiä. Heillä on halu kasvaa ja heiltä löytyy itsekuria. Siinä on ehkä 3. Ja itsekuria juurikin siihen, että ei sit toimi impulssien. Ei mene silloin niin kuin painamaan sitä näppäintä silloin, kun vähän pelottaa, vaan mieluummin, että sitten pysyy siinä omassa sijoitusstrategiassaan ja pitkäjänteisyydessä. Kyllä, just näin, että nukutaan yön yli niin sanotusti. Joo. Oletko sä nähnyt sun uralla tämmöisiä huikeita kasvutarinoita, jossa mahdollisesti ollaan lähdetty liikkeelle hyvinkin pienistä summista, mitä on lähdetty sijoittamaan, mutta sitten saatu oikeasti kasvatettua merkittävää varallisuutta? Kyllä, ja se on sen minun sydämen asia, joka minua inspiroi tässä työssä, että minä näen, kun ihmiset onnistuu. Ja ihan niin kuin esimerkkinä mietin jotakin asiakasta, että hänellä oli pelkästään vaikka luottokorttivelkaa ja hän tuli juttelemaan hän sanoi, että ei mulla ole mitään mahdollisuuksia, mutta me sanoin, että tuut vaan. Ja sitten käytiin ensin sellainen keskustelu asiakkaan kanssa, että kun nykyään on niin helppo saada kulutusluottoa ja käyttölainaa ynnä muuta, että ensin putsataan se pöytä ja sitten alettiin kerryttää ihan säästöjä, eli säästöjä tilille, semmoista puskuria. Ja sitten kun hän oli sitä jonkun aikaa tehnyt, niin sitten alettiin miettimään sitä sijoittamista ja sitten hänkin on ollut mulla vuosikausia asiakkaana, niin se, että me ollaan käyty sitä keskustelua, että ei vitsi, että minä pystyin tähän, niin se on ihan mahtavaa. Ja sitten kuitenkin se matka on vielä alussa. Joo, ja tässä oli nyt sama asia, mistä Johanna puhui, että Johannakin lähti liikkeelle siitä, että pääsi eroon niistä huonoista veloista. Ja Johanna, sä mainitsit sellaisen kuin velkojen vyörytys. Mitä sä sillä tarkoitat? Avaa vähän kuulijoille. No joo, velkojen vyörytys voi vaikka googlettaakin, niin sieltä löytyy hyviä blogikirjoituksia. Itsekin olen kirjoittanut sen siitä omassa blogissani. Ja nimenomaan se, että lähdetään vyöryttämään sieltä, laittaa niin kuin velat järjestykseen pienimmästä suurimpaan ja lähdetään vyöryttämään sitä pienintä pois niin isolla rahalla kuin mitä irtoa ja muita maksetaan minimillä. Ja sitten kun se yksi laina on saatu pois, taputetaan itseään olalle ja sitten siitä vapautuneet rahat siirretään sitten siihen niin kuin toisiksi suurimpaan velkaan, jos olisi vaikka 3 eri lainaa ollut, sitä vyörytetään pois ja sitten taas siitä vapautuneet rahat sitten siihen viimeiseen. Eli se nopeuttaa sitä yllättävän paljon, jos laittaa itselle kuukausia vaikka ylös, että kauan menisi, jos jokaista maksaa vaan niin kuin tasaisesti. Jokaisessa on kuitenkin ne omat kulut, kertakulut aina, kun sulla tulee se lasku ja näin, joten on tosi tärkeää päästä niistä niin kuin pois yksitellen. Ja siinä tulee ehkä myöskin vähän semmoinen henkinen juttu se, että kun sä saat sen yhden lainan pois, niin tulee hyvä vapautunut fiilis. Niin sillä tavalla lähtee niitä vyöryttämään, mutta rupesin tosiaan silloin samaan aikaan niitä pienesti jo sijoittamaan, että se oli henkisesti tärkeää myöskin se, että pääsi myös siihen, että ei keskittynyt vaan siihen, että tässä minä näitä luottokorttivelkaa niin maksaa, vaan myös pääsi siihen niin kuin, vähän niin kuin kasvumielentilaan sit sijoittamisen kautta. Mutta sulla on tosiaan, Emma, nyt tällaisia asiakastarinoita, missä sä oot sieltä ihan alusta lähtien ollut sitten mukana sijoitusneuvojana. Ensin lähtenyt katsomaan kriittisesti sitä asiakkaan kanssa, sitä asiakkaan taloutta ja katsomaan, että mitä siellä on huonoja velkoja, miten niistä voisi päästä eroon, mistä voisi löytää niin kuin kulutustottumuksia muuttamalla rahaa enemmän sinne sijoittamiseen ja niin edelleen. Eli olet auttanut kädestä pitäen sitten ihan sieltä alusta lähtien ja saanut olla matkalla mukana sitten siinä vaurastumisessa. Kyllä. Ja sitten kun ajatellaan, että sijoitusneuvoja, niin kuin tätä työtä, mitä me teen, niin tämä on tosi monipuolista, että tämä on niin kuin yksi, mitä me voidaan sitten tehdä asiakkaiden kanssa. Että se on tosi hienoa niin kuin olla siinä matkassa. No hei, puhutaan vähän siitä, että kannattaako sijoittaminen sitten kuitenkin aloittaa itsenäisesti vai sijoitusneuvon avustuksella. Ja mä oon vuosia ollut ihan sijoita itsenäisesti. Naiset, ottakaa talous haltuun ja niin kuin itse vastaatte parhaiten omista rahoista. Ja ehkä siinä on tullut myös sitä mentaliteettia, että mä haluan, että ihmiset ja erityisesti naiset niin kuin uskoo itseensä, niin kuin että sä kykenet ottaa selvää, tämä ei ole mitään ydinfysiikkaa ja näin poispäin. Mutta mitä mieltä sä oot tästä aiheesta, että kannattaako ihmisten sijoittaa itsenäisesti vai pitäisikö niiden hakeutua ennen ammattilaisen luokse?
Tähän alkuun sanon heti hyvän kirjasuosituksen. Kuuntelin viimeisenä äänikirjana tällaisen kuin Vaurastu kuin nainen. Ja siinä on suomalaisia naisia ja niiden tosi inspiroivia tarinoita käydään läpi. Niin siellä mitä minä huomasin, ja niin kuin, se oli tosi kiva huomata sijoitusneuvojan näkökulmasta, että nämä naiset teki sitä sijoittamista, mutta tosi monella oli myös sijoitusneuvoja matkassa, koska minä koen, että se sijoitusneuvoja minä tuon sulle aikaa, minä mahdollistan sulle aikaa, koska nimenomaan sun ei tarvitse olla se ammattilainen, että sinä voit osan, se ei tarkoita, että sun täytyy koko sijoitusomaisuus antaa jonkun toisen hoidettavaksi ja tällä tavalla, vaan että osa esimerkiksi. Ja nämä naiset teki sillä tavalla, että ne hoiti vaikka omaa osakesalkkua, mutta osan oli siirtänyt sitten sijoitusneuvojan, joka oli nimenomaan se sparrikaveri sitten myös siellä. Ollaankin aikaisemmassa jaksossa puhuttu nimenomaan siitä, että sijoitusneuvoja voi olla vähän niin kuin se PT. Kyllä. PT siellä salillakin, joka sitten vähän puskee ja motivoi ja tsemppaa ja ehkä nimenomaan laittaa sitä pökköä pesään niin kuin siitä kasvumielentilassa. Kyllä, ja sitten kun sijoittamistakin on tehty aikansa, niin me tehdään myös, että me tuon uusia näkökulmia siihen ja niin kuin, koska siellä voi olla myös hyvin monimutkaisiakin sitten sijoitusstrategioita, joita me tehdään, niin me autetaan myös sitten siinä. Että se on tosi niin kuin erityylisiä sijoitusvaihtoehtoja voidaan tarjota asiakkaille. No hei, sitten mä haluan ottaa vielä tämmöiseen puheeksi, koska sijoitusfoorumeillahan puhutaan niin kuin negatiiviseen sävyyn. No ehkä yleensä viitataan niin kuin pankkien tarjoamista sijoitusneuvonnasta. Tehän nyt ette ole tällainen tyypillinen pankki, vaan teidän niin kuin liiketoiminta on nimenomaan tämä sijoitusneuvonta, mutta varmasti vähän niin kuin siihen rinnastettavissa. Niin näitä pankkeja kuvaillaan niin kuin riistäjinä, joiden kalliit tuotot tai kalliit kulut syövät tuotot. Niin mitä mieltä sä oot tästä? Millaisia ajatuksia herättää? Oot varmaan kohdannut itsekin näitä keskusteluita. Kyllä, valehtelisin, jos väittäisin, että en ole koskaan kuullutkaan. Eli totta kai kulut on tosi tärkeä asia ja se käydään tosi niin kuin rehellisesti ja niin kuin selkeästi läpi asiakkaan kanssa. Asiakas tietää tasan tarkkaan, mitä hän maksaa tietystä niin kuin sijoituksesta ja siitä palvelusta. Ja me tiedän, että siitä aiheesta puhutaan paljon ja hyvä, että puhutaan, mutta että se myös saattaa sitten blokata paljon, niin kuin, että ei käytetäkään niitä palveluita, vaan ajatella, että pitää niin kuin pärjätä yksin. Ja me koen, että tämä on ammatti ja palvelu siinä, missä muutkin. Että jos haluat niin kun palvelua tämän asian suhteen, niin tuut käymään ja jos et, niin sitten et käytä sitä palvelua, etkä maksa siitä. No miten sä pidät sijoitusneuvojana huolta, että sun asiakkaat ymmärtää ne sijoitusten kulut ja miten sä pidät huolta siitä, että ne sijoitukset sopii juuri hänelle, hänen elämäntilanteeseen, hänen yksilöllisiin tarpeisiin? Eli nimenomaan sillä keskustelulla, ja me käydään aina, se ei tarkoita, että se on vain ensimmäinen keskustelu, vaan me tavataan säännöllisesti asiakkaita. Asiakkaat käy mulla monta kertaa vuodessa, ja me käydään aina semmoinen tilannekatsaus, että missä mennään, ja sitten niin kun tarkastellaan, että sopiiko tämä sijoitus sulle edelleen, onko sulla joku elämäntilanne muuttunut, tai onko tulossa joku muutos, jolloin se niin kun vaikuttaa siihen. Ja kulukeskustelusta me käydään se aina, niin kuin se on yksi aihe, joka me käydään siellä läpi. Se ei ole sillä tavalla, että jos asiakas ei kysy kuluista, niin ollaan ihan hipihiljaa, että ei. Että se on tosi avonaista keskustelua nykyään sitten niiden niin kuin kulujen kanssa. Ja esimerkkien kautta ne käydään läpi. No miten teitä sijoitusneuvojia reguloidaan ja miten varmistetaan, että teillä sijoitusneuvojilla on tarvittava tietotaito ja osaaminen neuvoa ihmisiä näinkin tärkeissä asioissa? Ja niin kuin, miten varmistetaan, että sijoitusneuvoja tekee oikein aina? Minkälaisia käytäntöjä teillä on siihen? Mehän ollaan finanssivalvonnan alla, niin kuin kaikki pankkitoimihenkilöt on, ja tämä on tosi säädeltyä alaa, eli me mennään aina asiakkaan etueellä, ja kone kyllä näyttää punaista, jos olisi vaikka joku sijoitus, jota hänelle ei voi tarjota, että se on niin kuin tosi säädeltyä, mitä me tehdään. Ja meillä Alexandrialla, niin meillä on sellainen käytäntö, että kaikilla sijoitusneuvojilla pitää olla arvopaperi 1 ja arvopaperi 2 niin kuin tutkinto tehtynä, joka tehdään tuolla Aalto-yliopistolla, ja sitten meitä koulutetaan jatkuvasti, että se ammattitaito pysyy yllä. Okei, no jos ajatellaan, että mäkin olen sijoittanut semmoinen, että mä sijoitan X summan rahaa kuukaudessa vaikka tämmöiseen USA-indeksirahastoon, niin mitä lisäarvoa sä voisit tuoda niin kun, tähän mulle muuta kuin, että mä maksasinkin enemmän kuluja? Niin miksi mun kannattaisi kääntyä esimerkiksi sun puoleen vielä tässä? Ihana kysymys.
esimerkiksi siitä syystä, että me katsotaan yhdessä, että onko se yksi indeksi se, mitä se tarvit vai voisiko siellä olla jotakin muuta. Ja sitten nykypäivänä on tosi paljon niin kuin verotukseen liittyviä niin kuin ratkaisuja, joista sijoittajat ei välttämättä ole tietoisia. Ja me tarjotaan meidän yhtiössä ratkaisuja sinne, sijoitusvakuutuksia, säästövakuutuksia, kapitalisaatiosopimuksia ja eläkkeeseen erilaisia ratkaisuja sinne ympärille. Ne menee kyllä nyt yritysten puolelle, mutta kuitenkin. Eli me pystytään sitten tosi laajalla tarjoamaan ja ottaa myös nämä huomioon sitten. Okei, voi olla, että mun täytyy ottaa yhteyttä. No hei, nyt vielä viimeiseksi rohkaisun sanoja niille naisille, jotka kuuntelee tätä podcastia, mutta ei ole vielä aloittanut sijoittamista. Mitkä on sun vinkit heille, jotka vieläkin lykkää sitä sijoittamisen aloittamista? Ajattelet, että sä pystyt siihen. Sä et tarvitse siihen lupaa keneltäkään, et työkavereilta, et puolisolta, et perheeltä, vaan saat olla myös itsekäs ja ajatella, että miten siihen hyödyt tästä niin kuin sijoittamisesta. Ja sitten toki jos sulla jännittää, niin tuu juttelemaan minun kanssa. Eli sijoitusneuvoja auttaa, jos se niin kuin aloittaminen siinä jännittää, niin me tehdään siitä semmoinen niin kuin mahdollisimman helppo ja lempeä tönäisy sinne sijoitusten pariin. No kyllä mä allekirjoitan tuon, mä oon samaa omassa ryhmässäni sanonut, että vaikka on Teamsijoita itsenäisesti ollut pitkään, niin sitä, että parempi on mennä sijoitusneuvojan luo ja maksaa vaikka vähän enemmän kuluja, kuin sitten kulujen pelossa vältellä eikä aloita ollenkaan. Eli kyllä se aloittaminen on tärkeää. Tämä puhuttiin edellisessä jaksossa muistaakseni silloin sun kanssa myös siitä, että 48 tuntia on aikaa siitä, kun innostuu ja tulee sellainen fiilis, että hei, mun pitäisi tehdä kans jotain. Se on oikeasti tosi lyhyt aika ja pitää toimia, koska muuten se vaan hautautuu se ajatus sinne niin kuin kaiken arjen ja muun keskelle, joten mun rohkaisun sana on, että toimi tänään. Se on kyllä niin helppoa, tiedätkö, antaa se elämän vaan viedä ja sitä ajattelee, että olisipa kiva aloittaa sijoittaminen, mutta sitten 5 vuotta myöhemmin huomaa, että en ole vieläkään muuten aloittanut. Ja sitten sä oot kuitenkin menettänyt 5 vuotta aikaa, mitä sä olisit voinut hyödyntää ja missä korkoa korolle -ilmiö olisi voinut tehdä työtään. Eli nyt ehdottomasti, hei, jos sä innostuit yhtään, niin nyt laita ensimmäinen askel tai jalka toisen eteen niin sanotusti, että pääset eteenpäin. Emma, mitkä on ne ensimmäiset askeleet sijoittamiseen ja aloittamiseen? Mitkä on vaikka 3 tärkeintä steppiä? Laadi budjetti, aloita sijoittaminen ja pysy suunnitelmassa. No joo, mä komppaan Emma noita sun ensimmäisiä askelia. Nehän on hirveän konkreettisia juttuja ja mä kanssa sanon, että kyllä se budjetti on niinku se ensimmäinen juttu, niinku, että pitää ottaa se oma talous haltuun. Ja toinen on sitten se, että tee päätös, että aloitatko itsenäisesti vai aloitatko sijoitusneuvojan avulla. Eli sittenhän on hirveän konkreettista, että jos susta tuntuu, että et halua aloittaa yksin, niin ota yhteyttä vaikka Emmaan. Ja sitten jos sä päätät, että ei, mä haluan ottaa tämän itse haltuun, että se on niinku tärkeää oman kasvun kannalta ja semmoisen oman, niinku, se voi olla oikeasti oman semmoisen itsevarmuuden kannaltakin, että hei, että mä kykenen tähän. Niin sitten ensimmäiset stepit sen suhteen, että ota johonkin pankkiin yhteyttä tai avaa arvo-osuustili johonkin itsenäisesti, lue se joku kirja, tee jotain. Se on niinku ehkä se, niinku, että tee jotain päätöksiä johonkin suuntaan. Ei se, että haluan aloittaa sijoittamisen ja sitten se jää sinne. Itsellä konkreettinen oli tästä se, että ajattelin, että avaan ton arvo-osuustilin lapselleni heti, kun hän syntyy. Hei, siihen meni 8 kuukautta ennen kuin mä avasin sen. Ihan naurettavaa. Siinä asiassa menee siis 10 minuuttia. Ja tuohon kulminoituu se, että miten vaikeaa on niin kuin välillä tehdä jotain mukamas vaikeaa, niin kuin yksinkertaisia asioita. Niin sen takia toimi nyt. Joo, erinomaisia vinkkejä ja mä sanoisin, että tässäkin tuli jo muutama kirjasuositus, eli Merja Mähkän kirjat ja sanoit tuossa Mona Laakson kirja Vaurastu kuin nainen. Ota vaikka ne kirjat lukuun, hae lisää inspiraatiota, hae lisää oppeja ja lähde sijoittamaan sitten, niin kun lähde tekemään näiden steppien mukaisesti, mitä Emma ja Johanna tässä nyt sitten kertoi, mutta kuitenkin niin kuin tärkeintä on se, että et jää siihen analyysiparalyysiin, vaan aloitat. Että se oikeasti paras oppi tulee siitä, että sä lähdet tekemään ja siinä tekemisen ohella opit lisää. Ja sijoittaminen on siinä, missä ihan niin kuin muutkin lajit, että sä tennistä opi lukemalla.
ja niin kuin katsomalla televisiosta, vaan okei, sä opit jotain lainalaisuuksia, mutta et sä niin kuin itse kehity siinä. Niin siinä sijoittamisessakin niin rupea sijoittaa sitten vaikka se 15 € kuukaudessa ja sit opiskele lisää, kun saat varmuutta, niin nosta sitä summaa. Mutta hei Emma, mistä sinut löytää, jos sun ajatuksia haluaa seurata vielä jatkossakin lisää? Instagramissa mulla on sellainen pieni tili kuin Riihi kuivaa. Tervetuloa seuraamaan. Ja vuosia sitten sen perustin sillä ajatuksella, että haluan puhua rahasta ja sijoittamisesta silleen niin kuin tosi selkeästi. Ja se on myös kanava, missä mua voi lähestyä. Eli Aleksandrialla teen töitä ja ihan paikan päälle, jos haluat tulla, niin tervetuloa Tornioon. Mutta koronahan mahdollisti sen, että Teamsin kautta pystyy, se ei ole paikkakuntasidonnainen, niin mulla on ihan ympäri Suomen asiakkaita. Ihan loistavaa. Ja Aleksandriallakin taitaa löytää useampi konttori ympäri Suomea. Kyllä löytyy, eli Helsingistä Rovaniemelle ja meillä on 30 paikkakuntaa, mistä löytyy sijoitusalan ammattilaisia auttamassa teitä sijoittamisen kanssa. Ihan loistavaa. Kiitoksia jälleen kerran Emma, että olit meidän vieraana. Mä todella toivon ja uskon siihen, että tämän jakson jälkeen jokaisella on kyllä ne eväät oikeasti aloittaa vihdoin se sijoittaminen. Joo, kyllä mä oon samaa mieltä ja ehkä niin kuin tärkeimpänä vaan nyt, että lopeta pohtiminen, aloita, että nyt vaan eteenpäin, ensimmäiset askeleet, siitä se lähtee. Kyllä, rohkeutta naiset. Rohkeutta. Kiitos Emma. Kiitos paljon. No jälleen on loistava jakso purkitettu ja saatiin keskustella sijoitusneuvoja Emman kanssa. Mitä sulle jäi mieleen, Johanna? No semmoinen asia, että lopettakaa velkaantuminen, aloittakaa vaurastuminen. Eli se Emman tarina siitä, miten hänellekin oli tullut asiakas vähän niin kuin vastenhakoisesti, että ei hänellä ole varaa sijoittaa. Ja he oli käyneet sen oman talouden luvut, tehnyt suunnitelman, miten ne velat maksetaan. Ja sitten tämä asiakas oli lopulta aloittanut sen sijoittamisen, niin olkaa itsellenne niin kuin velkaa se, että otatte sen oman talouden haltuun ja aloitatte sen vaurastumisen. Niin, olkaa niitä oman talouden kuningattaria, että se on oikeasti, sä pystyt kyllä siihen. Että olisi tilanne mikä tahansa, niin aina voi pysähtyä pohtimaan sitä, että hei, että voisinko mä hoitaa tätä taloutta vielä hieman eri tavalla ja löytää sitä rahaa sieltä nykyisiä kulutustottumuksia muuttamalla, löytää rahaa sinne sijoituksiin ja lähtee liikkeelle vaikka edes siitä pienestä summasta. Ja tänään puhuttiin erilaisista sijoittamisen termeistä. Kuunnelkaa jakso tarkkaan, mutta tässä on tarvittava tieto aloittamiseen. Eli mun mielestä tärkeintä nyt, että teet sen päätöksen, että aloitatko itsenäisesti vai aloitatko sijoitusneuvojan kautta. Ja se ei ole ydinfysiikkaa. Sijoitusneuvoja auttaa sua, jos tuntuu, että ei luota niihin omiin skillseihin, haluaa säästää aikaa. Kontaktoi heti joku sijoitusneuvoja tai vaikka Emma tänään, kun kuuntelet tämän jakson. Jos päätät, että haluat haastaa itsesi ja tehdä jutun itse, niin sit ota itseäsi niskasta kiinni ja aloita tekemään. Just näin, ja sitä rohkeutta nyt vaan. Eli rohkeutta aloittaa, sitä kaivataan. Kyllä, juuri näin. Jokainen on itse vastuussa siitä omasta vaurastumisestaan. Mutta kiitos Niina sinullekin taas tämän päivän juttelusta. Olipas mukavaa. Kuuntelit Rahamedian uutta Lasikatto lompakossa podcastia. Ota tämä podcast ja Rahamedian YouTube-kanava seurantaan, koska uusi jakso julkaistaan joka viikko koko loppukevään ja kesän ajan. Instagramista löydät meidät nimimerkillä Lasikatto lompakossa ja Rahamediaa voit seurata nimimerkillä rahamedia.fi. Ensi viikolla murretaan taas lasikattoja, joten tune in!